Eli itsekin on lähettänyt, useammallekin on lähettänyt ilmaiseksi siemeniä. Vittujen kevätkö voi olla. Ja itse on lähettänyt monta kertaa omia siemeniä. Yksikään chili ei ole viheriänä raaka. Jos se on raaka, niin se on... Jos se on raaka, niin se on raaka. Vittu! Ei tää kyllä oikeastaan tulinen oo. Tää on, niin kuin sanoin, tää on mausteinen, mutta ei tämä nyt hirviän tulinen oo. Huhhuhui. Oissa on tulista, vaikka ihan tuolta kärjestä ottaa. Voi hyvänen aika. Ei edes keskitulinen. Chilin tottuneelle on hyvin mieto. Nakataan uuni. Maito, ile ja nössö ja märi. Nysä. Chilijuusto. Vähän niin kuin minä. Varsinaisesti olisi se chilijuustoa kuitenkin, mutta että ei niin älyttömästi pitänytkään olla. Kuumaa. Elikkä ei oo. Oi, kerta kaikkia. Ui. Tämän nagan mä täältä kyllä maistan. Mutta ei tässä kyllä niinku liekkiä oo ollenkaan. Jos tiedätte, tai jos olette videota katsonut, niin tiedätte, että mä en aivan näitten supertulisten ystävä oo. Hui, kyllä se... Hui saat. Siis heti potkaisee tosi paljon. Mä oon monesti sanonut. – 20 sekuntia. Anteeksi. Niin. Nyt hirviä aivopieru tuli. Mä oon kasvattanut sitä ja mulla on videokin siitä, mutta nyt mulla on sen verran nihkiät käjet itsellä, että tästä ei nyt tullut lasta eikä josko se nyt vähän, että ei. No niin. Meni härväämiseksi. Kun sanon, että Silje ja Kanna ja Lillalla. Mikä se sen tiedä? Aivopieru tuli taas. Mikä oli itse asiassa yllättävänkin tulinen makkara. Ei makkara, kun BBQ-kana on hyvä. Ja sitten se oli joku pizza se oli, en minä muista minkä merkkinä se. Siitä on video kuitenkin löytyy. Chilikana heittää tuohon Fire Demoniin, että oli niin hyvä, että teki videon kahdesti. Joo, se olikin hauska juttu. Siinä kävi niinkään sitä Fire Demonia. Anteeksi, oottakaa pitää. Pieni hetki. Ja kyllä mä tykkään pistää niitä uusia aina tulemaan ja saa kokeilla sitten uusia lajikkeitakin ja muuta. Ja sitten ylipäätään on tekemistä ja härväämistä. Mä tykkään sitä härväämisestä. Mä taisin tilata sun kanavan sillä mun OG-tilillä Wilhelm chilijuusto videon takia, koska se oli siihen aikaan paras makkara minusta. On muutama vuosi aikaa. No tässä on hyvä esimerkki, kun sanon, että en muista, niin ei ole ihan äkkiseltään, en kyllä muista että mitä on tuolla videolla, siis tietenkin maistellut tuota makkaraa, mutta että ei niinku, en ihan muista, että mitä olisi silloin tullut sanottua sitten. Siltsu. Joo. Siltsusta tietenkin Jaris
vähän hankala puhua tää karkkisuussa. Silsusta Jari Sillanpää tulee mieleen, niin tiedättekö te, miten Jari Sillanpää laittaa niinku kahvin kuppiin? Se laittaa piripintaan. Padam. Ei saa toista kiusata. Mulla on kärpänen täällä kämpässä. Se nyt ei mikrofonin kuulu, mutta saa nähdä pörrääkö se jossakin vaiheessa tähän. Ootko nähnyt, kato, hihihi. Ja se on hyvä. Eikä ei minusta tarvitse tykätäkään. Että mua ei nappaa paskaakaan se, että jos joku ei tykkää minusta ja joku sitten kirjoittaa ylilauvalle, mutta että kato kuinka autistinen tämä on, että kaikki chilipäät on autisteja ja vitun tyhmää hommaa äyhöttää sillä tulisuudella ja lälälälälä. Ja mutta kato kuinka autistinen tämä on, että kaikki chilipäät on autisteja ja vitun tyhmää hommaa äyhöttää sillä tulisuudella ja lälälälä. Ja ärsyntyy mun videosta ja näin ja tekee siitä jonkun meemi. Niin hyvä. On, niin mun mielestä se on vaan hienoa. Jos minä pystyn videoillani vaikuttamaan jonkun elämään positiivisesti tai negatiivisesti, ja jos jonkun päivä paranee siitä, että jos sanotaan, että silloin itsellä huono päivä, ja sen päivä paranee siitä, ja mä oon saanut sille paremman mielen,